vasen M yli 6. Oikea M 8. Nyppy 7. Oikea täys miinus yli 3. Nyppy vasen laita 100. Vasen eri paali 4. Oikea eri 7. Vasen eri ja oikea M heti nyppy. Tulee vasen eri ja oikea M heti. Oikea eri yli 8. Vasen eri, vittu mitä helvet, nyt tulee oikea eri yli 8. Vasen eri kaiteet 120. Vasen nopea paali 5. Nyppy oikea laita 6. Vasen täys miinus yli 8. Oikea M yli lopussa älä jo. Vasen täys miinus. Ja oikea eri 6. Oikea eri 4. Vasen nopea sumppu 6. Vasen täys miinus yli. Ja oikea täys yli 7. Oikea eri 6. Vasen M paali 5. Oikea täys ja vasen eri yli 8. Pitkä oikea eri kirra lopussa yli paali 5. Vasen eri paali ja oikea M älä 6. Nyppy 4. Vasen täys miinus 8. Huomio, nyppy 4. Pitkä vasen täys miinus alas. 6. Pitkä oikea täys miinus 100. Nyppy oikea laita ja oikea täys yli 5. Nyppy 5. Pitkä oikea M alas 6. Oikea eri 4. Nyppy 4. Huomio, vasen nopea kaiteet 5. Oikea M ja vasen M 5. Nyppy ja oikea eri jatkuu. Pitkä oikea täys miinus 5. Vasen nopea paali ja oikea M paali. Ja vasen hidas paali 7. Nyppy 5. Nyppy 4. Oikea eri 5. Pitkä vasen eri yli 5. Vasen täys miinus ja oikea täys miinus 6. Oikea nopea paali 6. Vasen M yli ja oikea täys miinus 5. Vasen M kirraa paali 7. Oikea täys 8. Oikea täys miinus 121. Vasen täys miinus ja oikea eri sumppu 5. Nyppy 7. Vasen M älä 6. Vasen nopea yli paali 3. Vasen täys miinus yli 2 6. Oikea nopea paali 100. Nyppy oikea laita 8. Oikea nopea paali ja vasen täys yli 6. Pitkä oikea eri ja pitkä vasen M paali 100.
Vasen täys 6. Pitkä oikea M yli paali 6. Vasen täys yli 7. Nyppy 7. Vasen täys 5. Oikea eri paali 7. Oikea eri älä 4. Vasen M4. Oikea täys 8. Oikea eri yli 9. Oikea eri ja vasen M paali 121. Nyppy 5. Vasen nopee paali ja oikea täys -4. Vasen nopee paali ja oikea täys -4. Vasen täys -7. Oikea eri paali 4. Nyppy ja oikea täys 3. Pitkä vasen M 4. Oikea hidas 100. Nyppy vasen laita ja oikea täys ja nyppy 8. Vasen M paali 7. Oikea täys miinus yli. Ja vasen täys miinus yli 7. Oikea M paali 4. Nyppy 100. Nyppy ja oikea eri paali 8. Oikea M yli paali 5. Vasen eri yli 100. Nyppy 5. Vasen M paali 5. Oikea nopee paali 81. Pitkä vasen nopee 150. Nyppy 6. Huomio, vasen täys miinus yli, jatkuu vasen M ja oikea eri 7. Seuraava oikea eri 7, nyppy 100, oikea M6. Nyppy 5, vasen eri älä 6. Oikea eri 130. Oikea täys asfaltille 3. Vasen M risteys soralle 100. Oikea M ja vasen nopea risteys 8. Vasen täys ja oikea täys miinus 5. Vasen täys miinus 100. Vasen eri yli 4. Vasen täys miinus 6. Oikea M älä 3. Vasen miinus yli 8. Nyppy 9. Oikea eri 4. Vasen täys ja pitkä oikea täys miinus ja vasen täys miinus yli 6. Oikea eri älä 7. Oikea täys 6. Vasen täys miinus 7. Nyppy pitkä vasen M5. Oikea M7. Nyppy ja vasen eri yli ja nyppy 181. Nyppy 5. Oikea täys miinus yli lopussa 9. Vasen täys miinus yli lopussa 5. Tupla nyppy 100. Tupla nyppy 8. Huomio, nyppy vasen nopea 7. Pitkä oikea eri ja vasen täys yli jatkuu. Pitkä vasen täys yli lopussa 111.
5. Vasen nopee yli lopussa heti oikee nopee 5. Oikee eri 100. Oikee täys 6. Vasen eri 4. Pitkä oikee eri. Jatkuu pitkä oikee täys 100. Vasen eri yli 121. Nyppy 5. Vasen eri yli 121. Nyppy 5. Vasen eri 8. Vasen täys 9. Oikee täys 7. Vasen täys miinus 6. Vasen täys ja oikee täys yli 100. Vasen eri yli ja oikee eri 8. Nyppy oikee laita 4. Vasen eri ja oikee täys miinus 9. Vasen täys miinus yli 6. Oikee eri 7. Oikee täys yli 7. Nyppy pitkä oikee M6. Pitkä vasen eri yli 2 9. Oikee M ja vasen täys miinus yli ja oikee täys miinus 6. Vasen eri 8. Oikee eri kirraa ja vasen täys miinus 5. Oikee eri yli 101. Nyppy vasen M 4. Oikee M 5. Vasen M 5. Oikee M risteys 6. Oikee M yli lopussa 6. Oikee täys 6. Vasen täys miinus yli 9. Vasen heti hidas 8. Vasen hidas 8. Oikee täys miinus 130. Oikee täys 6. Oikee eri 3. Nyppy ja oikee eri 100. Nyppy vasen nopee 9. Vasen nopee.